Terve kaikille! Tervetuloa katsomaan Löysän päivän aamua. Nyt toivotetaan tervetulleeksi teidän juontaja Tomi Valamies. Woo! Jee! Woo! Tomi. Hei, terve kaikille! Mä voisin pikkasen kertoa kuulumisia, niin toivottavasti teille kuuluu hyvää. Mä olin stand-up-keikalla Hyvinkäällä ja kesken keikan yksi tyyppi oksensi lattialle. No mä oon vieläkin vähän 50-50, että oliko hän humalassa vai oliko mun esitys vaan niin huono. Että kuinka huono stand-up pitää olla, että joku oksentaa. Että joku on siinä vaan silleen, anoppi on ollut vähän hankala. Silleen, mutta joo, uutisiin. Ensimmäinen aihe, huumeratsia. Poliisi on saanut kiinni mittavan salakuljetusoperaation, jossa tuotiin 130 kiloa huumeita Ruotsista Suomeen. Muissa uutisissa kaikki Suomen viihdemaailman viralliset juhlat on peruttu. Teatterin vippi puretaan. Bileräppärit ovat laittaneet vuokratun Bemarin etupellin lipun puolimaastoon. Se oli uutinen numero 1. Uutinen numero 2, Gallup. Uusimmassa Gallupissa SDP on noussut koko Suomen suosituimmaksi, kun taas aiemmin he ovat olleet suosituin puolue bingossa ja hautajaisissa. SDP on Suomen ainoa puolue, jonka perintö on kirjaimellinen. Kun ne on niin vanhoja. Tajutteko sitä niin premissin tässä jutussa? Puolueen kannattajat juhlistivat tätä huimaa tulosta soittamalla lapsen lapsen lapsille. Kato, kun ne on niin vanhoja. Sekä laittamalla Facebookissa yksityisviestin statukseksi. Kaikilla puolueilla ei mennyt yhtä hyvin. Perussuomalaisten suosio on laskenut selvästi, koska jostain nyt vaan piti leikata. Omaa lääkettä perusta. Seuraava uutinen, Kouvola. Kouvolan keskustaan avautuu valtion toimijoiden yhteinen toimipiste. Ja tämä lokaatio onkin looginen, sillä Kouvola on Suomen suurin virasto. Ei silleen, että Kouvola olisi mitenkään ankea, mutta se on ainoa kaupunki, jonka ystävyyskaupunki on Itä-Berliini. Ihan kiva paikka Kouvola. Terveisiä Kouvola. Okei, Valamo. Valamon luostari. Valamon luostarin veljeskunnan koko on suurimmillaan 50 vuoteen. Mikä munkki? Seuraava. Tuo oli tämmöinen niin yhden punchline. Joo. Ilmainen asuminen. Okei. Ilmainen asuminen. Tomi, koko ajan itse asiassa, sä oot tuunissa. Kantahämeläisissä kylissä asumista voi nyt kesällä kokeilla ilmaiseksi viikon ajan. Viikon ajan voi asua ilmaiseksi joko Hauhon Alvettulassa, Janakkalan Vähikkälässä tai Hattulassa Lepaan ja Tyrvännönniemen alueella. Tuo lause kannattaa osata ulkoa, sillä se on myös uusi raittiustesti. Tämä kokeilu järjestetään, sillä aiemmin syksyllä vastaava kokeilu on ollut niin onnistunut, että paikalliset olivat siitä innostuneita. Nimittäin syksyn kokeilun ansiosta Kantahämeeseen muuttamista harkitsee 2 perhettä. Ja mä mietin, että mikä olisi ollut se epäonnistunut kokeilu. Se, että kukaan ei edes harkitse ja joku varasti mansikin. Miksikä kutsutaan myös Tampereella asuvaa lehmää? Mansikin mansekin. Enää kaksi. Hey pop, korealainen poppi. Mä tiedän jonkun verran niin korealaisesta popista, mutta en ole kuitenkaan mikään varsinainen Seoul brother. Korealainen pop-tähti Karina on lopettanut parisuhteensa, koska hänen faninsa pitivät sitä heidän pettämisenään ja protestoivat.
Tämä protesti on kaikkien aikojen suurin, johon osallistuu pelkkiä runkkareita. No kuinka pahoja runkkareita on Karinan fanit? Heistä ovat huolissaan jopa se porukka, joka katsoo Baywatchin uusintoja. Hidastuksella. Viimeinen uutinen, Botswana. Botswanan presidentti on uhannut lähettää Saksaan 20 000 elefanttia, mikä on tosi paljon. Siis mä en tiedä, mikä on kohtuullinen määrä uhata lähettää niin kuin tolkun elefantit. Mutta siis 20 000 on tosi paljon. Ja tämä tilanne on Saksalle hankala, sillä he vihaavat kaikkea, millä on pitkä muisti. Kun ne on siellä, yrittää käännyttää jotain elefanttia siellä rajalla, niin elefantti vaan katsoo suoraan silmiin. Se, jaha, Gruppenführer. Tämä uhkaus on otettu vakavasti, sillä sen on esittänyt aito Botswana, eikä mikään bots wannabe. Hei, kiitos paljon kaikille. Tässä tämä oli jakso numero 2. Toivottavasti tykkäsitte oikein paljon. Ei tässä mitään. If you bots wanna be my lover, you gotta get with my elephants.